Jännä. Ottaa paljon enemmän resonaatio jotenkin nytte. Kiitos. Jännä. Ottaa paljon enemmän resonaatio jotenkin nytte. Niin, että onko... Niinku tärisee. Siis niinku... Niin sitä oikein tästä pystyy videon välityksellä näyttää, mutta... Täriseeks kaikilla vaihto? Joo. Niinku se ei johdu tästä niinku vähän kuuluu tommoista tietynlaista. Niinku tuntuu semmoiselta, että joku vähän ehkä hinkkaa maybe, no. No tässä sen ehkä nyt. Kaikki pinnat on vielä. Jännä. Jostain ottaa resonaatio, mutta en tiedä mistä. Me, en mä tiedä. Niinku, se vaan tärisee vähän normaali enemmän. En tiedä kyllä yhtään miksi. Se niinku ei sitä tossa niinku 40 huomaa, mutta esim. Tossa 30 niin huomaa kyllä aika selkeesti. Haa. Ja niinku kennovolttien erot on ihan normaalit. Kaasu toimii täysin normaalisti. Niinku tästä tämmöisestä tärinästä tulee mieleen toi se steltti. Stealth Fighteri, mitä mä oon ajellut, niin tota, siinä on vähän samanlainen, et niinku ihan kuin Square Controller, mutta tota... En tiedä. Pitää varmaan flashaa se vanha versio tähän kontrolleriin takaisin. Mitäs niinku... Tää niinku tärisee niinku... Ja sit tossa niinku 35 kohdalla, niin ei... Kyllähän se tuntuu se pieni tärinä, mutta ei sitä silleen huomaa. Sit
tulee selkeästi niinku takarenkaasta tulee, koska se on niinku, koska se hytkyttää tätä koko pyörää. Ei tää on siis mikään niinku iso liike, vaan siis tosi pieni semmonen niinku ihan